näin teidät? No mitä luulet, Voi. Moi, me nyt tultiin tänne. Tarkempaa osoitetta annettu, joten voit kopastaa meitä, sillä me aletaan saada aika tarpeeksemme tästä matkasta. Minä olen saanut tarpeekseni tästä. En aio jäädä tänne hikiselle saarelle enää minuutiksikaan. Täällä ei ole mitään, ja Hölys ei takuulla tule selviytymään mielipuolista retkestä, jolle me hänet lähetimme. Minä en kerta kaikkiaan aio jäädä tänne. Ruoka on lähes loppu, ja minä aion lähteä. Ja toivon, että näen ketään teistä pilaukseltakaan ennen lopullista maailman tuhoutumista, jonka Ilale on minulle uskonnosta opettanut. Nyt minä aion ottaa Petterin puolivillaisen veneen ja yrittää täältä lähtemistä. Ja jos se ei onnistu, niin mä yritin ainakin, toisin kuin te. Mädäntykää omaan itsesääliinne. Hei Tuomo, lopetappa tommonen lapsellisuus. Se vede ei ole uimakunnossa. Höpi, te tässä lapsellisia olette, kun luulette voivan selvitä täällä. Yes. Just noin, Tuomo. Noin sitä pitää. Eteenpäin vaan, poju. Heippa pitses. Splash, puli. Älkää huoliko, kyllä se Tuomo osaa uida. Musta tuntuu, että Tuomo ei pääse pinnalle. Meidän pitää pelastaa Tuomo, mennään pelastamaan se. Mutta eihän kukaan meistä osaa uida. Älä huole Tuomo, Hölys pelastaa. Elääkö se? En usko. No ei silmät aika muljahtajan näköiset. Sitten tietenkin Hupsu Tuomo ei hengitä enää. Osaako kukaan ensiapua? Oho, Tuomon alla joku kettiinkin. Annas kun vedän sen Kappas, se onkin kello. Osoittaa 0. Olisiko mitään hajaa, mistä Tuomo on tämmöisen voinut repästä? No ei, mutta Tuomolla on ollut nyt 24 tuntia. Ilmeisesti tuo aleneva luku on ollut Tuomon elinaika. Tämä ei voi olla sattumaa. Se on se Toni tämän takana. Minä kostan vielä Tuomon kuoleman. Tila. Mutta hei, meillä on nyt kuollut ruumis tässä. Mitä me oikein aiotaan tehdä sillä? Eihän me voida vaan kiikuttaa sitä kotiovelle ja odottamaan noutajansa. No se olisi sitten moi. I really like this song. It sounds good. Mine in a way. I don't know what to mine. I'll mine this anyway. In this Minecraft.